Hyvää iltaa kaikille. Minun nimeni on Marko Korhonen ja olen Pohjois-Savon liitosta maakuntajohtaja. Miksi Pohjois-Savon liitto täällä on, niin Pohjois-Savon liitto on aluekehitysviranomainen. Ja meidän tehtävämme on tietenkin koittaa tästä aluekehityksestä omalta osaltamme pitää huolta, mutta myös tehdä selvityksiä ja maakuntaohjelmia, joilla kerrotaan ja kuvataan sitä, että mikä tämä maakunnan vahvuudet on ja missä me olemme erityisen hyviä ja missä me pärjäämme. Mutta saanko minä Riikalta teknistä apua? Saanko lupaudut auttamaan minua? No niin, hyvä, kun ei tekniikka pelaa, niin tuolla lailla se toimii. Mutta hei, palata taas vähän mieliin, mitä Pohjois-Savoa. Mä pyrin siis kuvaamaan tällä lyhyellä esitykselleni teille. Asiataha olisi vaikka kuinka paljon, mutta muutaman olen valinnut tähän niin kuin päällimmäiseksi, että mihinkalaiseen pohjoissavolaiseen viitekehykseen tämä tehdashanke olisi ylipäänsä tulossa? Mikä on niin kuin pohjoissavolaiset vahvuudet? Mä en ole ihan varma, että onko se kaikille meille ihan selvääkään, että minkälainen Pohjois-Savo, miltä se näyttää. Minkälaisia talousvaikutuksia tällä hankkeella olisi? Minkälaisia vaikutuksia osaamiseen ja työvoimaan? Tutkimukseen, TKI-toimintaan, tutkimuksen kehittämiseen, innovaatiotoimintaan, uusiin liiketoimintamahdollisuuksiin ja saavutettavuuteen ja infraan. Jokainen näistä asioista on tietenkin niin iso, että se yksistään olisi jo varmasti yhden illan mitään aikainen. Mutta meillä kaikkiaan Pohjois-Savossa toimipaikat, työpaikat, me olemme aika palveluvaltainen maakunta. Meillä on kohtuullisesti yrityskantaa, enempikin vielä mahtuisi. Meidän vientiteollisuus, vientikasvu, tuommoinen 2 miljardin koko luokkaa, niin se on ihan kohtuullinen ja meidän oikeastaan maakunnan erityispiirre on, että se tulee aika tasaisesti ympäri maakuntaa tuo 2 miljardia euroa vientituloja. Meidän vientihän on kasvanut hyvin voimakkaasti oikeastaan niin kuin loppuvuodesta 2015, silloin nousi nenää vedenpinnan yläpuolelle, mutta sitten sen jälkeen on ollut voimakasta kasvua ihan niin kuin näihin päiviin saakka tuossa vientipuolella, että olemme ehkä siellä niin kuin maakuntien niin kuin keskinäisessä vertailussa 18 maakunnan joukossa niin ihan siellä ihan kärjessä. Ja liikevaihtotasojen kasvut on siellä ehkä kärki kolmanneksessa, että Pohjois-Savo siinä mielessä on ihan hyvin paikallaan. Voitaisiin mennä eteenpäin. Älykäs erikoistuminen tarkoittaa sitä, että mitkä meidän pohjoissavolaiset vahvuudet erityisesti on niin kuin kaiken kaikkiaan. Meidän tuohentuojat on kone- ja energiateknologia, puunjalostus ja elintarvikkeet. Niistä tavallaan niissä on meidän suuri osa teollisista työpaikoista kiinni ja ne on kaikki semmoista miljardiluokan bisnestä. Kone- ja energiateollisuus on noista kaikista suurin, noin liikevaihdoltaan noin 1,3 miljardin euron kokonaisuus. Ja siinähän meillä on vahvaa osaamista muun muassa tuolla Ylä-Savossa ja Varkaudessa. Puunjalostuskokonaisuus on tässä luokituksessa jaetaan mekaaniseen ja kemialliseen, ja se on noin 1 miljardin euron kokonaisuus. Mekaaninen puunjalostus on siitä noin reilu 600 miljoonaa, ja reilu 300 miljoonaa on sitten tätä kemiallisen puunjalostuksen puolta. Elintarvikkeet on meille tosi tärkeitä. Meillä on vahva maatalous, meillä on vahva elintarvikejalostus. Elintarvikkeissakin, elintarviketuotannossa olemme saaneet kiinni sitä menetettyä vientituloa, mikä tuossa menetettiin Venäjän kaupan pysähtyessä, mutta olemme päässeet siihenkin aika hyvin kiinni ja senkin tulevaisuus näyttää varsin positiiviselta. Hyvinvointiteknologia on sitten esimerkiksi Savilahti-keskittymä täällä Kuopiossa on hyvin tärkeä meille. Siihen olemme panostaneet ja siinä on odotusarvo tulevaisuudessa. Se ei ole vielä tällä hetkellä merkittävä tuohentuoja. Samoin matkailu on semmoinen kasvava kokonaisuus, noin 0,5 miljardin euron kokonaisuus, johon paljon ladataan odotuksia tällä hetkellä. Mutta joka tapauksessa meillä oikeastaan tuossa, kun mennään tuohon puun jalostukseen, niin meillähän kävi siinäkin isoja notkahduksia, niin kuin hyvin tiedätte. Mutta tuo sellun uusi tuleminenhan nousi tuolta Varkaudesta käsin tässä muutama vuosi sitten. Sinnehän tehtiin vahvoja investointeja, 200 miljoonan investoinnit sellukartonkin ja LVL-investointeihin. Ja se antoi tietenkin uutta potkua tälle teollisuudelle. Mutta noista oikeastaan niin kuin värjäisin tuon veden ja biojalostuksen. Ne on niitä tavallaan niitä TKI ja tulevaisuuden toimialoja, mihinkä tullaan satsaamaan. Ne ovat eteenpäin. Ihan hyvä. Tämä on just hyvä.
tuli tuo keltainen rivistö tuohon alle. Näitä, jos näitä kehittämisen kärkeä voi tarkastella vähän hienojakoisemmin. Niitä voi tarkastella tuoteinnovaatioiden näkökulmasta, että mitä uusia tuotteita meillä on saavutettavissa, mitä lisäarvoa voidaan tuottaa tällä hetkellä olemassa oleville tuotteille, mikä on sitä kasvua ja uutta yrittäjyyttä. Ja tässä kokonaisuudessa tämä FinPulp-hanke liittyy nimenomaan tähän kasvun ja uuden yrittäjyyden sektorille. Ja myös tuotantomenetelmiä on tietenkin, täytyy kehittää koko ajan. Et kaikilla näillä on niin kuin omat merkitykset tässä kokonaisuudessa. Mennään eteenpäin. Sitten kun pongataan tuo metsäala kokonaisuudessa, puujalostus on osa metsäalaa, niin siellä on monta eri osatekijää, jotka meidän niin kuin tavallaan näköpiirissä on, mitä pitäisi tulevaisuudessa kehittää. No, biojalostuksella uusia tuotteita. Biojalostuksen tärkein raaka-ainehan Pohjois-Savossa on puu, niin ihan yksiselitteisesti. Siellä on paljon sivuvirtoja, mitä on hyödyntämättä, jätevesiä, lietteitä, tämmöisiä, missä niin kuin ikään kuin se tulevaisuuden tutkimus on vasta alkutekijöissään. Mutta meillä on vahvaa osaamista veden tutkimuksen ja biojalostuksen osalta keskittynyt tänne Kuopioon. Meillä on täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, geologian tutkimuskeskusta, luonnonvarakeskusta ja Itä-Suomen yliopisto, Savonia ammattikorkeakoulu. Nämä tekevät erittäin tiivistä yhteistyötä ja ovat saaneet paljon hyvää aikaiseksi. On paljon erilaisia edunvalvontakysymyksiä, mitä täytyy ottaa huomioon tässä puujalostuksessa, mutta kuitenkin tämä metsäalan kokonaisuus on sellainen, että siinä on monta eri osatekijää sekä mekaanisella puolella että kemiallisella puolella, jotta päästään tässä hyvään kasvuun. No, puunjalostus Pohjois-Savossa oikeastaan, jos ajatellaan, niin mikä tämä itse tehdashankkeen niin kuin vaikutus siihen, tähän omaan toimialansa on, niin kyllä siellä niin kuin nousee esille vahvasti tämän kiertotalouden ja biotalouden merkitykset, mistä äsken puhuinkin. Mutta mitä kaikkea muuta se aiheuttaa sille toimialalle, koska sehän nyt on ollut pikkusen niin kuin staattisessa vaiheessa ja ikään kuin, no, mainitsin nuo Varkauden hyvät investoinnit, siellähän on tullut paljon hyvää, mutta ehkä sieltä naapurista päin voitaisiin ajatella, että mitä se generoi, se Äänekosken iso investointi, niin nyt julkistettiin pari viikkoa sitten tämmöistä testausympäristöinvestoinnista, 40 miljoonaa euroa investointi, jossa jälleen testataan jotakin uutta ja tulevaisuudessa. Mutta kyllähän meille kaikki menee ikään kuin uusiksi siitä nykytilanteesta. Sahaus- ja kuivauskapasiteetti täytyy lisätä, laatua täytyy nostaa, kustannustehokkuutta täytyy parantaa, puulogistiikkaa täytyy parantaa. Mä tulen näihin vähän myöhemmin, että mitä kaikkea toimintoja tässä täytyy olla. Tuossa Martti sanoikin tuosta meidän logistiikasta, niin tuo tieverkoston kunnostaminenhan on tässä niin kuin aivan ydinasioita, mitä kuvitella saattaa. No sitten jos ajatellaan niin kuin metsäalaa vähän niin kuin kokonaisuutena ja myös ehkä semmoisena pieninä pullonkauloinakin voidaan ajatella, ja mitä odotuksia tässä nyt on tulossa, niin suuret teemathan liittyy puuhun ja työvoimaan. Kuinka meidän puumarkkina toimii jatkossa, mikä on meidän metsäteiden vähäliikenteisten tiestön kunto, puulogistiikka ja niin edespäin. Mutta tähän liittyy monia muitakin asioita puun saatavuudesta. Metsäomistajien keski-ikä on 62 vuotta, 58% metsäomistajista on niin sanottuja etämetsän omistajia ja metsät siirtyvät suvussa sujuvasti vuosikymmenestä toiseen. Metsätilan keskikoko on noin 30 hehtaaria. No, miksi näillä on jotakin merkitystä? Sillä on sen takia merkitystä, että 71% teollisuuden puun tarpeesta tulee yksityisiltä metsäomistajilta. Että siellä se puukauppa tehdään, jos sitä tehdään. Suomessahan on yli 600 000 metsänomistajaa ja yksityisten omistuksessa niissä on 60%. Valtiolla noin 26%. Työvoiman saatavuus on toinen tuotannon tekijä. Tällä hetkellähän, kun meillä on ollut korkeita kasvulukemia noissa meidän vientiteollisuuden yrityksissä, niin on syntynyt vahva osaavan työvoiman pula. Monet alat, jotka ovat vielä muutama vuosi sitten olleet vähän heikommalla hapeella, niin lähtivät vahvaan nousuun, niin tarvittiinkin valtavat määrät uutta työvoimaa, osaavaa työvoimaa.
kukapa sitä osaamatonta nyt haluaisikaan, mutta monet alat kilpailevat nyt työvoimasta laajalti. Ja kyllä tässäkin metsäalalla puujalostuksessa niin pärjäämisen keskeinen tekijä on tämä osaaman työvoiman saatavuus ja siihen voidaan vaikuttaa monella eri tavalla. Tämä erityinen haastehan tämä on meidän koulutusjärjestelmälle, koulutussysteemeille ja meillä on kuitenkin täällä Pohjois-Savossa ja Itä-Suomessa vahvaa metsäalan koulutusta, mutta semmoinen ikään kuin yksityiskohta, että kaikki nämä työpaikat, mitä ajatellaan tulevaksi, niin mullekin oli itselleni vähän yllätys, että noin puolet on sitä mekaanista metsäalan työpaikkaa hommaa, johon tarvitaan joku tekninen koulutus, mutta kuitenkin vain puolet, että noin puolet on sitten jotakin muuta. Siellä on monenlaista työtä sitten tarjolla. No näistä talousvaikutuksista sitten kaiken kaikkiaan, mitä on arvioitu, niin kyllähän se niin kuin kokonaisuudessa se miljardi on varmaan se oikea mittayksikkö, kun tästä puhutaan, että niillä, mitä tapahtuu sillä pilkun oikealla puolella, niin sillä ei ole sillä arvauksella itse asiassa niin suurta merkitystä, vaan voidaan ajatella, että se mitä se luo työllisyyden dynamiikkaan on tuhansia työpaikkoja ja mitä se luo bruttokansantuotteeseen tai kokonaistuotokseen, niin on miljardiluokkaa. Se on tavallaan niin kuin nyrkkinä oikeastaan puristettuna siihen, mitä se tekee. Mutta meillä on kuitenkin, niin kuin bruttokansantuotettakin ajatellaan, niin kyllä siihen on niin kuin ennustettu, että se antaisi siihen semmoisen 8% potkun tänne Pohjois-Savoon, Itä-Suomeen noin 4% lisäyksen ja valtakuntaankin noin 0,4% lisäyksen. Ja tämä on niin kuin erittäin merkittävä asia. Verotulo tuotoksena, niin tässä on hyvin tärkeää huomata sitä, että kun valtakunnallinen kokonaistuotos on noin 1,2 miljardia, niin kuntien tuloverokertymät on hyvin merkittävä hyötyjä tästä kokonaiskuviosta, jossa ajatellaan, että Pohjois-Savossa se olisi noin 8 miljoonaa euroa kaiken kaikkiaan. Ja iso osa tietenkin Kuopioon liittyvää kasvua. No metsäsektori ja tästä niin kuin Finnpulpin talousvaikutukset mennään syvemmälle ja vähän niin kuin tiiviimpiin jakeisiin, niin tästä kokonaisuudesta metsäsektorista niin sanoisin vielä sen verran lisäyksenä, että se on tälläkin hetkellä viennistä lähes 22% ja teollisesta tuotannosta noin 19%. Et puheet siitä, että metsäsektori on auringonlaskuala, niin ovat kyllä ennenaikaisia, vaan itse asiassa tällä hetkellä näyttää, että metsäsektori elää uutta nousukautta ja nimenomaan sellun kysyntä maailmanmarkkinoille ja siihen liittyvien biojalosteiden niin uuden tutkimuksen kautta syntynyt uudelleenkäyttö niin on valtaamassa alaa. Koko metsäsektorihan työllistää noin 65 000 henkeä, joka on lähes 3% teollisuuden työllisten työmäärästä. Mutta kokonaisuudessaan tuosta talousvaikutuksesta, niin tuo puun hankinnan osuus on todella valtava. 6,7 miljoonaa mottia puuta kaiken kaikkiaan. Ja se dynamiikka tavallaan sille yksityismetsän omistukselle, kuten kuvasin, että suuri osa metsistä on yksityisten ihmisten metsiä, niin kyllähän tämä luo ihan uudenlaisen dynamiikan sinne puukauppapuolelle. Tuossa Martti jo mainitsi noista erilaista jakeista, mitä tulee sen lisäksi, että tulee havusellua, niin sähköä ja kemikaaleja, niin kokonaisuudessaan se paketti, mitä tavallaan tämmöinen kokonaisuus tuo kokonaispanoksina, niin on pitkälti toista miljardia euroa. Ja se on kyllä niin kuin taloudellisessa mielessä ehkä sellainen mittayksikkö, että eihän meillä ole kokemusta tämän tyyppisistä näin laajoista taloudellisista paukuista kerralla. Ja tämä on hyvin varovaisesti arvioitu näitä vaikutuksia, koska nämä kerrannaisvaikutukset, että mitä tämä lähtee niin kuin viemään eteenpäin, niin on tietenkin vielä ihan toinen kysymyksensä. Ja teollisuusihmisiltä, kun kysytään, ja onhan sitä tutkittukin, niin yksi teollinen työpaikka poikii sinne palvelusektorille sitten merkittävästi työtä. Kaiken kaikkiaan työpaikkavaikutus näyttäisi olevan noin 3400 henkeä, josta Pohjois-Savo on noin 1500, muille maakunnille vähän enempi, Kuopion seudulle siitä noin 7500.
oikeastaan voitaisiin mennä jo siihen seuraavan kalvoon, koska se osoittaa vähän yksityiskohtaisemmin se, että missä kaikissa niitä työpaikkoja on. Tätä oikeasti tarkoitin, että tuossa tietenkin puun korjuussa ja siinä tehtaan pyörittämisessä niin on satoja, mutta paljon tulee sitten tänne HR-puolelle ja majoituksiin, ravitsemuspalveluihin ja taloushallintoon ja niin sanottuihin tukipalveluihin työsarkaa. Osaamistarpeita tarvitaan siis monenlaista ja monen eri koulutustason osaamista. Että on ammatillisen koulutuksen osaamistarpeita, mutta sitten on ammattikorkeakoulutason ja yliopistotason osaamistarpeita. Mutta työllisyysvaikutukseltaan niin tämä on erittäin merkittävä ja laaja-alainen. Ja siinä mielessä niin kannattaa siihen asiaan niin kuin myös tämä tarkastelukulma ottaa vakavasti. Nyt mennään sille, että tuossa oli minun tuohon AOX-homma, minä en kyllä niin kuin, en puhut. Mutta tähän oikeastaan loppuun oikeastaan sanoisin vielä sen, että omalta osaltani näistä vaikutuksista, niin se infravaikutus. Et mehän olemme nyt siinä, niin kuin kippuroidaan siinä hankalassa tilanteessa, että meillä ei ole oikein niin kuin semmoista vipua, millä me näitä meidän tiehankkeita, infrahankkeita, alemman tieverkoston kuntoisuuteen liittyviä hankkeita, millä me oikein niin kuin vivutetaan niitä eteenpäin. Ja meille aina sanotaan liikennevirastosta ja liikenne- ja viestintäministeriöstä, että kyllä se on se elinkeinoelämän vipu, millä niitä asioita saadaan eteenpäin nyt käytettyä. Ja kyllä nämä liikenteelliset vaikutukset ovat niin kuin tämän tehtaan osalta merkittäviä, kuten kuvitella saattaa, että raskaan liikenteen määrähän kasvaa tietenkin vitostielle ja ysitielle ja kantateillä 7577 hyvin merkittävällä tavalla. Ja se on tietenkin se, joka jouduttaa näitä tiettyjä liikennehankkeita, mitä me neuvottelemme koko ajan sitten tuonne valtakunnan tasolle päin. Rautatieliikenteeseen, tavarajunaliikenteeseen arvioidaan, että Savon radalla tuo tavaramäärä kasvaa jopa 25%, ja se edellyttää kyllä kolmioraiteen rakentamista Sorsasaloon. Eli suorat semmoiset niin kuin merkittävimmät infrarakennustarpeet on luonnollisesti siellä, ne keskittyy Sorsasaloon, mutta muita hankkeita, mitä meillä täällä Pohjois-Savossa on, Itä-Suomessa on, niin niitä pystytään kyllä vauhdittamaan ja vivuttamaan tällä hankkeella. Ja sillä on kyllä tähän meidän liikennöintiin myös selvästi positiivista vaikutusta pitkällä tähtäimellä. Meillä on merkittävä lista tällä hetkellä puutteellista infrastruktuuria, joka tarvitsee kipeästi määrärahoja. Kyllä tämä on Itä-Suomen kannalta, Pohjois-Suomen kannalta, ja koko Suomen kannalta erittäin merkittävä hanke. Tämä ei ole pelkästään savolaisten hanke, kyllä tämä on koko maan hanke. Ja esimerkkinä olenkin käyttänyt sitä, että kun Äänekosken iso tehdas siellä korvausinvestointina lähti laajentuneena pyörimään, niin helsinkiläiset joutuivat laajentamaan Vuosaaren satamaa. Ja minusta se aika hyvin kuvaa sitä ketjua, mikä kansallisesti on erittäin merkittävä ja huomioonotettava, että se mitä me teemme täällä on kansallisesti ja kansallisen vientivetoisen strategian näkökulmasta aivan elintärkeää. Kiitos.